Ninni. Ninni. Mitä hittoa tää tekee? Heittelee kuvaa väärinpäin. Cool. Hei, miksi tää on väärinpäin? En mä tiedä. Hei, mun hiukset tuli kahvikupissa äsken. Miksi tää muuten on väärinpäin? Nyt se on oikeinpäin. Kai miksi tää muuten on väärinpäin? Ei se oo siinä se kameran linssi. Ai joo. Cool. Ninni vitun laski. Ninni laski. Ei Ninni ole laski. Ninni on vain hyvin nälkäinen. En mä halua zoomata kyllä nyt itseäni välttämättä. Kuvataan kahvikuppia. Noin. Kahvikuppi. Ja Ninni.